Mitä Niskala keksi? Niskala ja Vaukkonen ja siihen Vaukkoset tuli yllättävä käänneekkeen Vaukkonen ei saanut sitä kiekkoissa. Tohon nyt käännön pistäs läpi. Saa vähän pitää käännön ja ai ja Nurmi piste. Ai siihen lähtee nyt on yli. Ai. 7-0. Kyllä nyt kyllä Lukko vielä. Jos Vahala sitä häviää viimeistellä kaudella vielä viimeistellä. On 2 erää on pelattu siellä Laatelle. Se on rikki. Se on pakko purkaa. Jes, Lukko johtaa 3-0. Ottelu on ratkennut. Ei oo. 3-0. Noi välttämättä, jos pelikat pistää jonkun rankkarikisaan. Sit tulee maali. 3 maali nyt, jotka saada 5, 9, 10. Ja odotas.